Moi! Tässä videossa mä opetan sulle, kuinka sä voit sanoa suomeksi minun pitää tehdä jotakin toisella tavalla. On hyvä opetella erilaisia tapoja sanoa asiat, koska silloin sä et toista itsesi koko ajan ja sun kieli on rikkaampaa. Jos sä haluat sanoa vaikka, että minun pitää tehdä kotitehtävät, sä voit sanoa minun on tehtävä kotitehtävät. Tämä rakenne on tosi yleinen. Sitä näkee esimerkiksi uutisartikkeleissa, kirjallisuudessa ja sitä kuulee myös puhekielessä, uutisissa ja radiossa. Entäs tämä? Sinun pitää syödä jotakin. Sä voit sanoa, sinun on syötävä jotakin. Mun pitää löytää mun puhelin. Mun on löydettävä mun puhelin. Kaikkien täytyy auttaa. Kaikkien on autettava. Pitääkö minun tulla mukaan? Onko minun tultava mukaan? Pitääkö sinun tehdä tänään töitä? Onko sinun tehtävä tänään töitä? Kuinka kauan meidän täytyy olla täällä? Kuinka kauan meidän on oltava täällä? Mihin aikaan sinun täytyy lähteä? Mihin aikaan sinun on lähdettävä? Jos sä haluat oppia lisää tästä aiheesta, niin sä voit liittyä jäseneksi Thinking Cap Clubiin, jossa mulla on paljon verkkokursseja. Siellä on lisää esimerkkejä ja tehtäviä, joiden avulla sä voit harjoitella tätä lauserakennetta. Nähdään mun seuraavassa videossa. Moikka!